inte helvete. Säkin kotiin. Vitu mulkku. Ei hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia koslii. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin. No mitä helvettiä? Voi saatana! Thank you.
kotiin. Voi vittu! No mitä helvettiä? Thank you.
tänä. Hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia koslia. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin.
tervetuloa te... Helvetti! Sinäkö se vaan olitkin? Miten kyllä noin viinaksi ennen vuosia? Minulla rupee silmä harittamaan, kun ottaa vähän terää. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Ei saatana! No mitä helvettiä? Ei saatana! Jumalauta! Helppo ja 4-5. Laitetaanko sitä pullon jaloviina ja asbesti hanskat? Vai maistusko mieluummin pitkät pystyt? Olet kyllä yksi kyrvä syy. Morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Really fun.
saatana. Thank you.
Ei hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia kostlia. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin. Satana! No, se on tiivotelta kaapalta. Sinä saatana... Jumalauta! Saatana. Voi vittu! Tää pörri, joka saatana on paikassa. Voi vittujen vittu! Hyvää päivää ja tervetuloa Daemon kaappaan. Vitu mulkku.